Ja tässä videossa me pelataan Monopolia Juniori. LPSn kanssa ja LPS Tonttulakki Tassun. Ja mennään nyt vaan videoon. Niin. Me pelataan siis petseillä. Ja Monopoly Juniori. Au. Ja tää on laiva, tää kuvio. Sitten mulla on kissa. Ja mulla on auto. Ei se edes näkynyt. Sitä ei edes näkynyt. Auto. Nyt näkyy. Noniin, aloita. LPS. LPS. No tietenkin aloitan. Minä. Nappaa suu. Voi. Tässä samassa kohtaa kuin 1, 2, 3, 5, 6. LPS ihmeitä. On vankilasta. Tiituutati. Sun vuoro. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jes, mä sain jäätelöbaarin. Mä haluan ostaa karkkibaarin. Tossa. Ja sit toi. Ja sä kaaduit vankilaan, tiedätkö vain? Tiedätkö vaan? Sun pitäis mennä tässä reunassa, koska sä käyt siinä. Mä sain 4. Ja sait karkkikaupan. Mä ostan sen. Me kaikki ollaan niinku peräkkäin.